Tervetuloa uuden videon pariin. Pitkästä aikaa täällä tallin puolella. Ja tultiin pikaseen vilkaseen tänne tälle puolelle, kun mä oon pitkään miettinyt tässä syksyn aikana, tai vähän ennen syksyä, että minkälaista vanteja chaseria sitten ensi kaudeksi. Pitkään pohtinut, koittanut etsiä vaihtoehtoja, ja viimeisenä vaihtoehtona on ollut se, että ne mittatilausvanteet tilaisi sitten tämän chaseria. Toki ne maksaa paljon enemmän kuin se, että se löytää sitten käytettynä täältä markkinoilta, mutta siinä olisi taas se hyöty, että saisi sitten ihan uudet ja täysin niillä spekseillä, mitkä niinku haluaisi. Siinä on taas se homma, että se voi kestää ihan älyttömän kauan, että ne vanteet saapuu ja ne voi mennä jopa pidempään kuin se, että kausi olisi alkanut. Levitykset nyt on niinku viskastu tänne kiinni. Nää nyt on takana täällä lätyillä, mutta ne on ajatus sieltä ottaa pois ja leveämpää vannetta saada tänne taakse. Tuli tossa WhatsApp-ryhmässä tommonen vannesetti vastaan, mikä olisi sitten mahdollisesti spekseltään semmoinen, mitä voisi lähteä jollain tavalla soveltaa tähän chaseriin, ja tosiaan vanteiden omistaja tuli sitten tänne paikan päälle. Sovitettiin sitten tässä tallissa ja mietittiin ja pohdittiin, ja speksien suhteen ei nyt täysin napannut, koska ne etuset on aivan liian leveet tänne tähän chaseriin. Tai no siis leveys olisi varmaan ihan ok, mutta se ET-lukema oli semmoinen, että se vanne muoto noiden jarrujen kanssa näin, niin se joutuu tekemään vähän duunia, että ne saa sinne sovitettua. Mutta tehtiin kaupat ja mä lähden soveltamaan, duunaamaan sillä lailla, että mä saan ne istumaan tähän autoon, koska mä tykkäsin niistä vanteista. Elikkä Wetsin Grandset Eurocorset, nää on malliltaan ja nää on vähän harvinaisemmat, eli näitä ei oikeastaan löydy kauheasti myynnistä. Ja nämä kolmiosaiset vanteet on lippaa täällä takana, ja tää on tämmönen gunmetal väriltään. Ja noihin on myös keskilätkät sitten, jos haluaa laittaa sinne lyhyemmät pultit ja keskilätkät päälle. Mutta mulla on tällä hetkellä nuo pultit tuossa noin. Täällä takana, tänne tosiaan siis mahtuu sitten leveämpää rengasta. Täällä tällä hetkellä vähän venykumia. Voi katsoa vähän, että minkälaista tyyliä tulee, että millä tyylillä sitä ajetaan ensi kesällä. Mutta saa siinä leveämpää rengasta tai sitten pienellä lätyllä voi tuo ulospäin. Se tulee tänne oikein hyvin kaaren kanssa tasaan tällä hetkellä. Mutta nämä etuset, nämä tulee niin paljon ulospäin, että ne tulee tällä hetkellä 5 senttiä liian paljon tänne. Joko tähän leveämmät lokarit hommata tilalle, tai sitten mä kattelin, että vaihtoehtona olisi se, että tähän tilaisi vaan kapeammat lipat. Ja mä taas haluaisin toisaalta, että tämä etupää olisi mieto verrattuna tuonne takapäähän, että se ei kauheasti tuosta levenisi, niin mä ehkä tiedustelen, että mitenkäs noita lippoja tuohon saisi, jos siihen tulisi sitten kapeammat tuohon eteen. Täällä on nyt 15 millin lätty välissä, mutta 10 millin lätyllä se menee kannassa. Pitää hommata sitten 10 millin lätyt ja pidemmät pinnapultit. Ja tää tulee sitten melko kiinni tänne, että jää ihan semmonen pieni rako tohon jarrusatulaan nähden. Mutta saa sen sitten 0,5 senttiä vielä sisäänpäin. Semmoiset vanteet tuli. Voi heittää totta kai mielipidettä tuonne kommenttikenttään, että mitä mieltä näistä. Katsotaan mitä näillä tekee, nää todennäköisesti joutaa myyntiin ja ehkä Nuutti sitten innostui näistä kyseisistä, mitkä hommasin tähän, niin katsotaan meneekö nää sitten sen chaserin alle. Saadaan edistettyä tätä chaseria, mä oon pitkään nyt pohtinut ja yrittänyt miettiä, että minkä värinen tästä tulee. Mulla on ajatus, että mä yliteippaan tän, koska mun mieli saattaa kumminkin muuttua parin vuoden välein, että haluan mahdollisesti auton värin vaihtaa. Teippaamaan se olisi niin kuin ajatus ja on vaihtoehtoja. Siis mä en ole saanut semmoista yhtä vaihtoehtoa vaan, että minkä mä niin kuin ottaisin ja minkä värinen tästä tulisi. Koska sitä mun pitäisi nyt tässä talven aikana rupea työstämään. Ja sitten tosiaan noin vanhemmat vaan. Ne on semmoiset, että mulla ei ole kauheasti sen isompia suunnitelmia, että mitä mä tämän auton kanssa nyt talvella teen. Kori ulkoisesti olisi ajatus niin kuin tehdä siistiksi. Ei siinä nyt oikeastaan sen ihmeempää tämän osalta. Vanteet on nyt niin kuin päätetty, että tommosilla mennään. Joo, mä menen nyt sisällä. Nyt on sunnuntai-ilta. Huomenna alkaa taas niin sanotusti työviikko, vaikka tässä koko ajan aina vähän töitä on. Katsotaan Inkan kanssa joku kauhuleffa ja sitten nukkumaan ja huomenna töiden pariin.
Voitettiin muuten Japanin huutokaupasta uusi auto meille, eli Alphardi kun lähti ja uutta tuli tilalle, niin siinä menee se 3 kuukautta varmaan about, niin katsotaan sitten lähemmin, että minkälainen yksilö on kyseessä. Sen vertaa, että 3,5-litrainen neliveto ilmajousitettu peli on aika magee. Katsotaan lähemmin, kun se saapuu. Uusi kuukausi lähtenyt rullaamaan. Eilen oli ihan mukava kaupallinen päivä. Lähti tää kyseinen GRS 204 Crowni eteenpäin. Asiakas tulee se tänään hakemaan. Sitten yksi auto, joka on Japanista matkalla. Siitä tehtiin kaupat. Sitten tuli välitysmyynti eilen yksi Alphardi. Ja siitäkin tuli sitten asiakas Kouvolasta katsomaan ja se lähti sitten eteenpäin. Tää valmistellaan nyt myyntiin. Tää jäi meille välitysmyyntiin tosiaan. Teini säädettävä alustasarja alla. Vetsin vanteet, hyvillä varustein, nahkasisusta. Sori, mä häiritsen täällä. Täällä on penkilämmitykset takana, sähkösäätöiset selkänojat. Tää on hyvillä varusteilla, erittäin siisti kokonaisuus. Sitten vähän harvinaisempaa GS Lexusta, eli 460. Näitä ei oikeastaan Suomen päässä juurikaan näy. Ja 4,6-litrasella V8:lla, hyvillä varusteilla, tummalla nahkasisustalla, kattoluukulla, oikee siisti kokonaisuus. 107 tonnia olikohan täällä nyt suurin piirtein ajettu. Tätä valmistellaan kans myyntiin. No niin, siitähän lähteekin asiakkaalle mukaan. Tää lähtee Hyvinkäälle päin. Ja erityisen iso kiitokset ja onnittelut uudesta autosta ja tämmönen BB sitten tuli tähän omaa myyntiriviin, tätä lähdetään valmistelemaan myyntiin. Ollut taas mukavasti nyt puuhasteltavaa, tullut autoja riviin ja saanut niitä eteenpäin. Ja huomenna tulee taas yksi neivätä kallina, oikein siisti yksilö pienillä kilsoilla ja tekemistä piisaa tällä hetkellä. Tässä on tänään asiakkaalle alustasarjan vaihtoa alle, siihen tulee säädettävä alustasarja ja sitten valomuutos tehdään tänne tieliikenteeseen sopivaksi. Semmoiset hommat olisi sitten illalla tämän osalta. Mutta se on hyvä asia ja hyvä merkki, että sitä hommaa on, niin ei tämä muuta toimisi. Lähdetään Benkukaan käymään nyt tuolla Nurmijärvellä. Siellä ne ramppiin tulevat matot valmiina. Käydään noukkiin ne. Katsotaan sitten paikan päälle, että minkälaista oikein tulikaan niistä. Matot on käyty hakemassa ja siinä on jo ensimmäinen logo. Katsotaan, laitetaan tähän ramppiin ja tsekataan miltä näyttää. Enkä voi ottaa kamera käteen. Nämä matothan tuli kahdessa osassa ja laittaa paikalle. Joo, eli siihen tää nyt asettui. Mun mielestä tuli aika magee siihen nähden, mitä se aikaisemmin oli. Ja nää vielä kiinnitän sitten reunoista tuohon ramppiin kiinni, niin ei lähde sitten liukumaan mukaan. Vaikka tää aika hyvin tässä nyt pysyykin, Mutta joka tapauksessa laittaa muutamilla kiinni. Aika makee. Tässä on nyt ihan mukavasti päässyt taas tavoitteisiin. Mulla tällä hetkellä 30 autoa myyntirivissä. Ne on kaikki netissä asti ja tuli tänään sitten vielä yksi auto tosta. Talveen kohden on vähän semmoista hiljaisempaa, mutta siinä pystyy sitten samalla sitä varastoa vähän kasvattamaan. Tosiaan tuli tämmönen Suzuki Jimny nelivetonen, oikee siisti iso lohko, eli 1,3-litrainen. Saat sen napista takavetoseksi, nelivetoseksi, nelivetolukot, yms. Tässä on oikea magee yksilö valmistumassa myyntiin. Tää on sitten nahkasisustalla vielä ja todella hyvän kuntoinen yksilö ja hyvin pidetty. Löytyy kahdet vanteet ja renkaat. Tätä vähän siistiin, vedin tästä tätä reunaa myös mustaksi hieman ja tää on nyt kiinnitetty tähän kunnolla, niin oi, on hieno. Ja isot kiitokset vielä matoista. Tää nelivetokaldina tosiaan kans netipuolella, 71 tonnia ajettu, todella siistis kunnossa ja nyt on niinku vaihtoehtoi aivan laidasta laitaa. Erityisen iso kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Jos jäi jotain mielen päällä, heitä kommenttia kommenttikenttään. Tykkää videosta, jos tykkäsit, ja me nähdään taas viikon päästä uudestaan. Tätä erää se on sitten, moro!